No niin, tervetuloa seuraamaan sähköopen videota. Ja tämän ensimmäisen videon tarkoituksena on kuvata MMJ-asennusta, pinta-asennusta kuivaan tilaan. Ja teimme tämmöisen perusvalaistusasennuksen, missä on yksi lamppu katossa, joka toimii ykköskytkimellä. Ja sitten pari pistorasiaa myöskin on tässä asennuksessa mukaan. Ja tässä tämä koppi on sitten, mihin tämä asennus suoritetaan. Tässä nyt näkyy tämän asennuksen tämmöinen tasokuva, jossa näkyy näiden kalusteiden paikat ja kaapelointi tuolla kopissa, että miten se tehdään. Ja siinä on muutamia mittoja laitettu tuohon kuvaan myös. Eli siellä on pistorasioiden korkeus lattiasta 200 milliä. Sitten siellä on kytkimen korkeus, tuo ykköskytkimen korkeus tuolla takaseinässä 1 metri lattiasta. Ja sitten nuo jakorasia on tuolla keskellä tuota, suunnitin keskellä tuota koppia tuolla katorajassa, ja sitten tuo valaisin on tuonne, piirretty tuonne kattoon, suurin piirtein keskelle tuota kopin kattoa. Kuvassa näkyy myöskin ryhmäkeskus ja sitten ryhmäkeskukseen syöttökytkin tuossa vieressä. Sitten kun täällä asennustilassa työskennellään, niin täällä vaaditaan seuraavat suojavarusteet. Ja tietenkin ensimmäisenä on turvakengät, koska koskaan ei tiedä mitä lattialla on. Ja siellä saattaa naula pistää jalkapohjasta, niin turvakengät sen takia pidetään täällä työsalissa aina jalassa. Sitten toinen tärkeä suojavaruste on suojalasit. Ne voidaan laittaa omienkin lasien päälle, jos ne vaan sunni sopii. Ja, mutta jos ei ole laseja, niin silloin tietenkin ne on välttämättömät. Että suojataan silmiä mahdollisilta, kun katkaistaan esimerkiksi kaapelin johdinta, niin se saattaa se johdimen pätkä lentää vaikka vieruskaverin silmää ja, tai silmää kohti. Ja näillä suojalaseilla sitten torjutaan se, että se kappale sitten lentää sitten kaverin silmiin. Sitten myöskin pidetään tämmöisiä suoja- tai asennusliivejä päällä. Näiden asennusliivien käyttö on hyvin kätevää siinä suhteessa, että niiden taskussa voi säilyttää näitä työkaluja ja ettei aina pakista niitä työkaluja sitten lärätä, vaan on tuossa kätevästi sitten käden ulottuvilla tuolla liivin taskuissa. Eli tämmöiset varusteet vähintään nyt sitten vaaditaan täällä työsalissa.